napossai. Nähnyt, mitä tästä olisi 10 vuotta sitten. Nehän on kaikki jo pois mennyt. Niin kuin mullakin isä ja äiti. Ne ohjasi ihan suorasääristen osastolla. Oletko käynyt siellä Puurijärvellä? Joo, mä käynyt siellä monta kertaa. Kyllä mä aina kerran kesässä käyn siellä. Ihan siinä paikassa, missä se on, oli se teltta ja kaikki. No mitkä on mietteet, kun mietit? No kyllä sitä aika hiljainen on. Kyllä se vetää naaman peruslukena. Kun ei vielä tahdo uskoa tänä päivänä, että se on totta. Mä en tiedä siitä, mikä siinä on. Näin se vaan on, että se on tapahtunut. Onko haudalla tehossa? Ole. Kyllä sielläkin käyn aina. Pari kertaa vuodessa. Jouluna ja silloin se joko 5., 6. tai 4. päivä kesä. Riippuu ihan miten on vapaa. Sitten myi työksi pois sen tapahtuman jälkeen. Joo, siitä oli, mitä sitten, eihän se nyt sen jälkeen ollut se, niin no se, olisiko se ollut joskus 61. Onko se nyt, vaikka kuinka kauan se sairaalassa, kauanko se sitten olit siinä? Olihan mä kuukauden verran tölikässä ja... Ja sit mä olin 3 viikkoa korvaklinikalla. Se vuoti verta jatkuvasti tää korva ja siellä oli leukaluusta lähtenyt luupalasi, jotka paino, että se koska sehän oli ihan säpäleenä tää puoli, mikä tää vasen puoli. Katteli niitä ja mä töölössä ikinä saanut nähdä niitä röntgenkuvia, mutta korvaklinikalla oli se lääkäri sanoi, kun otti kuvan siitä. Että uskallatko se kattoo? No miksi mä voi kattoo? Sehän oli ihan niinku... Puita pilkkoo tommosen kieron puun, niin se oli ihan semmos niinku tikkuu täynnä. Puusalle? Joo. Sehän oli ihan hajallaan tää puoli. Koska siinä oli ylä- ja alaleukaluu poikki. Se on sitten pitkään. Kesti parantunut tähän aikaan. No kyllä, siinä meni semmonen... Toista kuukautta, kun syötiin vaan pillillä. Velliä ei meskeltiin, joo. Oliko sinussa puukatiska? No, niin toista kymmentä. Oletko kuullut lukemia paljon kuin niillä muilla tuulikilla? No tuulikilla sepolta oli vedetty kurkku auki, mutta... Ja oliko sillä
Koskessa ja Ottossa jotain ja Tuulikiltaan oli, oliko siltä löytyykö siltä 13 reikää niskalta ja rinnat halkaistu. Minkä sä lähtit? Pää. Kaikki pää. Kaikki pää. Näkehän ne tästä kaikki auki. Ja tosta silmästä. Ne on pysyviä muistoja. Niitä jaksaa kyllä kantaa. Aika hyvin on varmaa. On joo. Sitten oli, niin no tässä oli semmoinen 5 senttiä x 5 senttiä iso lentti. Mutta ei sitä näe naamasta, jos ei tiedä, mutta jos tietää, niin sen näkee kyllä. Et toinen puoli on, että sehän menee jotenkin näin. Koska nää ei ole kohdallaakaan. Ja tää on paljon korkeampi. Joo. Mut outo ei sitä näekään. Ei. Mitä mä muistaisin. Siellähän oli ollut ne 2 linnustajaa silloin aamulla. Mitä se olisi ollut joskus 5-6 maissa, mitä on poliisin puhuttu. Ne oli nähnyt siellä jota, että siellä oli teltta kasassa, mutta ne ei mennyt katsomaan. Ja tuli joku sit huutanut, että antakaa se teltta olla rauhassa vai mitä se on. Mutta se on vaan ihan toi lehtijuttuja. Nehän oli ne 2 linnustajaa. Jotka oli ollut sieltä, mitä mä olen edes lukenut. Poliisithän ei niistä kertonut mulle mitään. Onko vielä jotain kertonut? Ei oo. Ei oo poliisin kanssa ollut mitään tekemistä, mutta onko sit ollut, on sit kai pari vuotta. Onko noin muuten siis? Kuka kysynyt tai ei? No kyllä Alipi täällä pommitti mua, mutta en mä ollut oikein kiinnostunut. Kai ne jätti rauhaa sitten. Olihan tässä silloin, kun oliko se 30 vuotta, kun se oli, niin silloin oli seurassa, vai oliko se 25 vuotta, mä muistan. Siitä tapahtumasta, niin silloin siitä oli seurassa jotain. Silloin Alipi kävi täällä. En mä sit sen touhuista. Ja ajattelin, että nyt saa olla rauhassa, mutta aina joku näköjään keksii. Aina joku näköjään keksii jotain. Se on ainoa nyt, että täytyy vaihtaa salainen puhelinnumero.
Onko sulla itsellä mitään kerrottu? Tai mitään sanottu, vai mitä sä haluat sanoa? Ei mulla oikeastaan mitään. Ei mulla mitään pysty sanomaan sen. Onko sulla mitään veikkausta, kuka se? Kuka tai ketkä? No kyllä koko kylähän sen jo sai päin. Mut kun ei löydy todistusaineita. Se oli varmaan se, joka sen kioskin pitäi. Ei se emäntä, vaan se isäntä. Sehän oli ollut oikein kylän kauhu. Ja mulla on paljon tuttuja kavereita sielläkin, niin ne sanoivat, että ilman muuta hän se on se. Olihan se ollut viikon pidätettynä, mutta kun ei löydy mitään todistusaineita. Koska kengätän oli piilotettu sinne Ojan Pekkaalle, siinä vesilaitoksen tiehaarassa. Niin. Tai sieltä paikalta sinne vesiin, tai niin kuin tänne Röylään tielle, tai Puudomin tie, mikä se. Minähän oli piilotettu sinne Ojan Pekkaan. Sieltähän poliisit löytyi kengät, mutta muita tavaroita ei löydy. Mistä on tavoitkaan rahaa? Joo, lompakot, ajokortit ja sepin nahkapuseroja. Ja sit mullahan oli se semmonen kauppakassi, mitä nyt oli silloin 60-luvulla. Sekin on kateissa. Ja just olin saanut uuden kellonkin. Miljonäärin. Sehän oli pop siihen aikaan. Eihän silloin tunnettu mitään näitä kvartsikelloja. Olin just saanut, kun oli synttärit, niin olin saanut uuden kellon, niin sinne sekin meni. Ja Sepulla oli vielä isänsä taskukello. Sitä mä en muista, minkä merkkinen se oli. Silloin oli isän taskukello. Kioskin pitää oli sitten vähän. Se oli jo, sehän ajo. Sehän oli kaikkien kimpussa. Sitten se rakensi sen jälkeen sen lamppuaidan siihen ympärille. Ei, kun se palstan ympärille. Siinähän oli semmoinen, oliko se 2 metriä 3? Tuommoisista saakelin leveästä laudoista. Se oli jotenkin näin se vielä. Sehän kulki jotenkin näin se paasto, mutta se oli näin niin kuin tänne Röylän tielle tai Puudomin tielle ja sitten sinne vesilaitokselle päin. Se oli tuommoinen lahkua. Millä lailla sitten kiusaamisia? Häiritsyt päästässä vai ne muuten kiusaamisia? No niin, ne väittää, että se olisi vaan ilkeyttä. Sehän oli kaikkien kimpussa. Tähän kukaan olisi saanut kulkea sitia. Niin, vesityömaalle. Nehän rakensi just silloin sitä vesityömaa. Tai vesipuhdistamaa. Mistä Espoo nykyään vedet ottaa. Minkä muuta kiusaa sitten teki? No sehän uusi ja räyäs kaiken kiekaan. No
Mut ei me kyllä nähty sitä sinä iltana siellä. Kyllä se oli fiksusti pysynyt piilossa sitten niin kauan, että kaikki oli teltan sisällä. Ei tiedä. Ei, sitä ei se tiennyt. Sitä se ei tiennyt varmaan niin. Nyt sinne on yleensä porukkaa tulossakaan. Piti vähän niin kuin omana rantana ja omana. Vissiin kai. Mut mehän ei ajettu sitä tietä pitkin. Mehän kierrettiin sieltä toittaan kartanokaa. Ja sen mä ymmärrän kyllä, että jos se olisi hermostunut, jos me oltaisiin yöllä siellä moottoripyörillä päristelty, niin sehän olisi ollut ilman muuta oikeus tulla silloin antaa vähän keppiä, mutta ei nyt noin raasti sentä. Mutta kun ei me ajettu senttiäkään. Ei edes koskettu pyöriin sen jälkeen, kun parkkeerattiin ne siihen puuta vasta. Joo, me oltiin. Kaikki oli mukana. Siinähän oli vain ne narulenkit. Et silloin tarvittiin kyllä tappeja, että me sieltä katkaistiin jotain lepänoksia ja noita pihlajoita. Että saatiin tapit niihin. Vähän silloin ei ollut valmiita tappeja niin kuin nykyään pussissa, että kaikki on vaan mukana. Vasaraa myötä, kun muovi tarvitsee. Joo. Niin, sitten hukutti. Se hukutti itse, itteensä jo. Se oli sanonut vaan, että nyt hän sukeltaa viimeisen kerran. Ja kyllä me käytiin isän kanssa, me käytiin usein siellä. Silloin sen jälkeen, niin se pari vuotta sen jälkeen. Niin käytiin aina helluntana, mutta ei kukaan ei näkynyt siellä. Käytiin oikein siellä paikalla. Mutta ei kukaan tullut siellä. Mentiin aika aikaisin aamulla vielä joskus, 3-4 maissa aamulla. Ei kukaan näkynyt siellä. Niin, me käytiin autollakin vielä sieltä. Mä käytiin ensin mopoilla, kun mulla oli monta vuotta ennen kuin, oliko se 64, kun sitten eka auto. Tuo 64 tai 65, no sillä ei ole niin väliä. Siihen aikaan ollut silloin autoja joka talossa, niin kuin tänä päivänä. Olisi talossa nyt noin 2-3. Joo.
No niin. Saako tää loppuu vaan sen verran, että jos me löydetään tuosta joku pätkä tuosta sun puheesta, saa tuosta käyttää pelkkänä puheeksi. Joo, jos se ei nimeä tule esiin. Joo, ei pelkkää. No se voi olla. Sen kyllä.